Tiedä, että sulla se tsarki ihan justis. Tuo on ihan vittu, vittu hukkimi. Kolkkuna se vittu. Sille ei kukaan kuole, kun näilläkin on medikin. Miten kauan me oikein onnistuttiin pysyä hengissä tuota? Ollaan tässä. Ollaan vaan. Paro. Okei. Rekordaan saa muuten tällä hetkellä. No mä rekordaan kaiken, mutta en mä kaikkea laitan video. Joo, hyvä. Ei, mini sentry. Ei. Sä kuulostat niin kärsivältä. Mä kärsin. No on sitten vähemmästikin jalkoja katko. Ai. Otetaan toi maraakin tosta nyt matkaan. Oi. Skill! Holy shit. Mua muutto. Meepä. Oi saa. Ohohoiosta. Uudestaan. Mikä... Oho. Oi saatana. Katris, hei, sä oot sen... Noin sitten. Sarnia osuu siihen. Saanko mä tästä hyvästä jotain pisteitä? Wow, Sarnen, fuck you! Fuck you! Miten vitu sä oot tuolla katolla? Mitkä kamat mulla on? Niin, no vittu aseet. Kengät, tuolla on Tatris. Mä en osu Tatrisella. Sarnia, tuu please tuolta soukista ampua tänne ylös raketteet. Please. Mä haluun tappaa noin sun nipukaverit. Please. Sarret, ammu raketti mua kohti. Please, mä oon täällä ylhäällä. Okei, okay. Siinä. Grim down. Heräsin jo, mä tuun sinne, mä näen missä sä oot. Anteeksi, mikä oli toi? What? Selitätkö mulle, että mikä Tatris oli tuo? Oikeesti, nää sun reflektit. Viinen servu. Mä oon pingillä 50 ja se on aika hyvin. Äidessä. Tää on niin tyhmä klassi, mä en tiedä minkä takia tää on olemassa. Sorry, bless. Charretti. Hei, please, joku. Ampukaa mua jolla. Kuten Star sanoi, that construction worker is insane. Te sä oot vittu kuollut. Asetta. Tai saati käyttämään sitä asetta, mikä mulla on. Needed. Varo siellä Charren. What the? En mistä mä en pidä. Jumalauta! Kolme,